Niin. Noin. No niin. Okei. Jaha. Selvä. Täällä tulee kamera alas. Noin. Hyvä. Terve. Kiitos kaikille seuraajille. Tää oli nyt 5. kerta, kun tätä otetaan täältä alas. Tässä on kovasti paskaa tämän linssin ympärillä, mutta onneksi toi linssi on itsestään puhdistunut. Ja tuolla on Auvo ja Pasi. Ne on meidän apulaisena tässä. Ne kuskaa meidät aina veneellä tänne ja sillä lailla. Me otetaan tässä nyt, katkaistaan kohta lähetys. Jaska tulee alas puusta ja tuolla on tuo Jaska vielä tuolla pesällä. Kohta se tulee sieltä semmoisella hissillä alas. Että mä katkaisen tuon lähetyksen. Tuolla on meidän tekniikkalaatikko. Siellä on. Näytetään nyt vähän miltä sekin näyttää. Tossa on tikkaat, teleskooppitikkaat. Ja tukimaksuja saa maksaa, että nämä varusteet pysyy kunnossa. Tuolla on meidän tekniikkaboksi. Vähän turhan iso laatikko, mutta hyvin se toimii. No niin, kohta lähetys loppuu, kun mä vedän täältä piuhoja irti täältä laatikosta. Palataan sitten. Ehkä me pannaan se lähipäivinä jo tuonne Juurusveden rantaan tämä kuvaamaan. Juurusveden merikotka juttuja. Siellä voi olla merikotkaa näkyvässä. Ja no joo. Jaskalla on noin työkalut. Antaa nyt olla. Missä ne, Jaska, sun työkalut? Taskussa. Taskussa? Ei. Siellä puussa? Onko sulla siellä mukana? Okei. Saadaan toi akujohdot irti. Jaskalla on noin avaimet puussa mukana, kun se irrotti tuon telin. Jos mä vedän tästä tämän. Nyt katuu kohta lähetys, kun mä otan tämän.